Metsä on ollut Suomen talouden selkäranka jo sukupolvien ajan. Puuraaka-aineen kysynnän kasvun mukanaan tuomat lisätulot nostivat jo yli 100 vuotta sitten maaseudun varallisuuden aivan uudelle tasolle, samalla kun puunjalostusteollisuus takasi varat monen maaseutupaikkakunnan kehittymiseen ja erityisesti kaupunkien ennennäkemättömän kasvunopeuden. Metsä on ollut ja on edelleen monen ihmisen talouden perusturva. Perinteinen metsänomistaminen on myös saanut lisäväriä tavallisten suomalaisten lisääntyneestä kiinnostuksesta metsän omistamiseen. Taloudellisten arvojen lisäksi mukaan ovat tulleet halu luontoarvojen säilyttämiseen sekä metsän antamien vapaa-ajan mahdollisuuksien arvostaminen. Metsän kasvatus sen uudistamisesta päätehakkuuseen kestää kymmeniä vuosia. Onnistuneen kokonaistuloksen perusta luodaan, kuten muussakin kasvatuksessa, nuorena tehdyillä oikeilla ratkaisuilla. Kun metsä on saavuttanut noin 10 metrin pituuden, suoritetaan ensiharvennus. Se on ensimmäinen myyntikelpoista kuitu- ja energiapuuta tuottava kasvatushakkuu, ja sen tärkein tavoite on parantaa kasvatettavan puuston laatua ja turvata niiden järeytyminen. Jos taimikon hoito on jäänyt tekemättä tai se on tehty liian lievänä, on usein kannattavaa suorittaa nuoren metsän kunnostus ennen varsinaista ensiharvennusta. Hoitamattomuus aiheuttaa kasvutappioita ja pahimmassa tapauksessa pilaa koko metsän. Nuoren metsän kunnostuksessa poistetaan riukuntuneesta metsästä huonolaatuisemmat puut ja kerätään ne energiapuuksi. Siten saadaan kasvutilaa parhaille puille ja varmistetaan puuston järeytyminen, joka puolestaan luo edellytykset tuleville hakkuutuloille. Tapsan Metsäpalvelu Oy:llä on käytössään kombikone, joka sopii erityisesti nuorten metsien kunnostukseen. Kone on varustettu energiapuukouralla ja kuormainvaalla. Koneen käyttö ei edellytä ennakkoraivuuta, koska kone hoitaa raivuun, hakkuun ja puutavaran ajon samanaikaisesti. Puut korjataan giljotiinikouralla karsimatta niitä, jolloin ei tarvita tilaa vieviä syöttörullia. Koura mahdollistaa siten tarkan korjuun, joka ei vaurioita kasvamaan jääviä puita, ja puusta pystytään jättämään hiukan normaalia tiheämpään. Koko puukorjuu, jossa puut jätetään karsimatta, takaa huomattavasti suuremman kertymän muihin korjuutapoihin verrattuna. Koska samalla koneella suoritetaan hakkuu sekä ajo, vähennetään metsässä tapahtuvien ajokertojen määrää ja minimoidaan samalla korjuuvauriot. Korjuu on tehokasta, metsää suojelevaa ja taloudellisesti edullista. Aiemmin nuoren metsän kunnostus merkitsi aina kuluja. Suomen valtio tukee nuoren metsän kunnostusta ja nykytilanteessa energiapuulla on hyvä kysyntä ja siitä maksetaan paremmin kuin ennen. Tilanne kannattaa hyödyntää, koska nyt kustannukset saadaan minimoitua ja muutettua aiemmin menoja aiheuttanut nuoren metsän kunnostus jopa välittömiä tuloja tuottavaksi. Riukuntuneen ylitiheän metsän kunnostus vaatii rautaista ammattitaitoa ja oikeanlaisen korjuukaluston. Jos sinulla on nuorta metsää, joka kaipaa kunnostusta, ota yhteyttä Tapsan Metsäpalveluun. Me hoidamme korjuun suunnittelun, sen toteutuksen ja tarvittaessa puuston oston. Nuoren metsän kunnostus vaikuttaa kauas tulevaisuuteen takaamalla hyvät hakkuumahdollisuudet ja paremmat korjuutulot.